No niin, se on nyt sillä lailla, että minä en saa seuraavalla tauolla sokeria kahviini. Maria Aksela, hei, tervetuloa. Mutta yritys meni oikein, Lämpö Ykkönen. Mitä kaikkea Lämpö Ykkönen tekee? Eli Lämpö Ykkönen tarjoaa lämmitys- ja viilennysratkaisuja. Eli käytännössä se tarkoittaa ilmalämpöpumppuja, ilmavesilämpöpumppuja ja maalämpöpumppuja. Eli asennetaan laitteita ja huolletaan niitä. Ja suurkiitos tietysti siitä, että tarjoatte meille tämän lämmityksen tässä ennen puolimaratonia. Mikä on teidän toimialalla tällä hetkellä se ajankohtaisin asia? Mä tiedän, että on pitkä kysymys tai pitkä vastaus on tulossa, mutta tiivistä. No, tällä hetkellä toimiala kasvaa hyvin voimakkaasti ja siihen vaikuttaa useat tekijät. Ja tietenkin tämä energiahintojen nousu, niin se on yksi asia, mikä vaikuttaa hyvin paljon. Toinen asia, mikä vaikuttaa, on tämä vihreän siirtymän nopeutuminen. Eli käytännössä siihen siirrytään nopeammin kuin aiemmin kuviteltiin. Kolmantena vaikuttaa myös kerrostalomarkkinoiden avautuminen. Eli korkein hallinto-oikeus teki pari vuotta sitten linjauksen, joka helpotti huomattavasti ilmalämpöpumppujen asentamista kerrostaloihin. Ja neljäntenä asiana se on oikeastaan se asumisviihtyvyyden tason kasvu. Ihmiset haluaa nyt parempaa asumista kodeille ja mökille. Omakohtaista kokemusta on siitä, että ilmalämpöpumpun laakeri rupesi laulamaan. Soitin Itä-Suomessa paikalliselle yritykselle. Ja kiirettä tuntui olevan. Onko teilläkin puhelimet soinut viime aikoina? No, on soinut kyllä erittäin paljon, mutta sitä mukaan kun puhelimet soi, niin nostetaan kapasiteettia. Eli kyllä pystytään vastaamaan aina kaikkeen kysyntään. Joo, kotona tarvii joskus muutakin lämmitystä kuin ihan pelkkää jumpalla aikaan saatavaa. Mä huomaan, että sulla on vetimet valmiina. Sä oot lähdössä juoksemaan puolimaratoni. Kyllä, kyllä. Totta kai, kun tämmönen mahdollisuus aukesi, niin haluaisin lähteä mukaan. Aivan erittäin paljon kiitoksia myös siitä, että Lämpö Ykkönen on tukemassa tätä meidänkin tapahtumaa. Kiitoksia siitä. Minä voisin antaa täältä itse aplodit, mutta voitte tekin sieltä hieman aplodeerata. Kiitoksia. Mikä on tänään tavoiteaika? Päästä elävänä maaliin. Se on loistava tavoite. Hei, kiitoksia. Hyvää tsemppiä matkaa ja